Hei vaan taas kaikille, tervetuloa jälleen kerran Dragon Ball FighterSin pelin pari. Missä me aloitetaan? Me ollaan tässä. Tossa me ollaan. Joten me jätin viimeksi, että me päästiin alkuun tästä, niin kuin me nähtiin toi mysteerinen Red Ribbonin joku scientist nainen, joka oli Android 18 kanssa, sitten Selli oli siellä ja tälleen, joten mä myös menen nää kysymerkki, okei, mennään tänne, sure. Tässä olisi hieman aikaa, kun viimeksi pelasin, joten mä saatan olla pienessä ruostessa, mutta... Mitä sitä nyt juttelit? Hey, Krillin! What's up with the shaved head, buddy? I thought it would help me get into a more of a fighting mentality. Is that weird? No, it's not weird at all. Kind of takes me back, actually. You haven't changed very much over the years, and, looking at your head reminds me of our training days, you know? No, right? It's kind of like a... Well, it feels like I'm starting out again. Well, they do say the less hair you have, the older you look. What a reilua, Yamcha. But I'm actually kind of jealous of how young you look, man. Se johtuu Yamcha siitä, että grilli oli lyhyt. Oh yeah? Well, if that's the case, why don't you shave your head too? Grilli tällä viitti sanoo Yamchalle tolle. You know, you might look younger if you do. No, no way. You heard me right. Having less hair usually makes you look older. Plus, if I didn't have any hair, I wouldn't be a hit with the ladies. Oh, Yamcha. Still looking for love, huh? Obviously, I want to get married someday. Oh, Yamcha, Zeppelini. Maybe older, but you haven't changed a bit, have you, Yamcha? Always focusing on women rather than the enemy at hand. Well, that's just one of the many reasons we need to do our best to bring back peace. Yamcha, ah, mä rakastan sua. But enough about me, okay? Let's focus on the fight. Hirveen outo oli muuten. Oh man, same old Yamcha. Oli muuten outo just silleen, joku laittoi niinku just näihin Dragon Ball FighterSin niinku kommentin. Yamcha on heikko. Totta kai se on heikko. Kaikkihan se tietää, että se niinku lopetti kokonaan tappelemisen tälleen. Mutta ei se niinku tarvii tarkoittaa sitä, että se tässä pelissä on heikko tai vastaavaa. Niinku se Yamchahan niinku on nyt tiedettävissä tässä, kun tää peli nyt on ollut ulkona vähän aikaa, että se on niinku yksi top tier hahmo näissä pelissä. Että se siitä heikkoudesta. Jep, there we go. Okei. Okay. Oh Jesus, yep. Nice, okei. Siin ärsyttää, kun mun pitää hoitaa taas noi kaikki sydämit. Oh come on. Mene pois siitä, mä en jaksa tehdä näitä tutoreja, ne ei oo mun juttu. Ota siitä kamehameha! Yeah. Yeah, boo! Hehe. No, onpa sieno värinen Ginyu. Ei se mitään, here we go. Yeah! Come on, boo! Okei, mun pitää nähtävästi, mä haluan tehdä tän kumminkin. Noniin, joko nyt me voitais vaan tapella nää tyypit. Oh, come on! Mä en jaksa, mä en halua. En halua, joten ota tästä. Aukama. Miten? Tosta. Jep. Boo. Kava. Au, kava. Au. Okei. Nytkö me hoidellaan? Nytkö me tapellaan? Aukama. Niin, joku teistä myös sanoi sille, että silloin kun sä niinku vedät tämän tarinan läpi, niin tota, niinku sen jälkeen kun tota... Come on, yes! Come on. Okei. Okay. Come on, Krilli! Niin sanovat, että niinku heti kun niinku tää story mode pääsee jälkeen, niin tota... Niin tota... Come on, miksi se mun siinä oli jo siinä? Sitä minäkin. Niin tota, niinku että tää muuttuu paljon paremmaksi. Ja tällä tavalla. Ja... Ja siinä! Niin silloin tulee niinku hard mode tästä, joka on haastava ja ilman näitä kokoaikaisia tutoreleja. Joka on silleen vähän harmi, että tää niinku koko tää yeah, Krillin level uppas koko melkein. Niin se on vähän harmi niinku sinällään niinku jo, ja myös niinku kuulin sen, että tää niinku tää tutorial tyyppinen juttu. Oh, hello Kid Buu. Okay. A cloud of Kid Buu, destroyer power has appeared. He has taken over an enemy space and is absorbing an enemy's power. He's a powerful foe to be sure, but you stand to gain a ton of XP if you defeat him. Kuulostaa hyvälle, mä haluan. Mun pitää vaan mennä Yamcha lävitte tuolta aikaisemmin. God damn it. Oh, mä pitää pelastaa Trunksi. Let's go.
Okay, Trunksi, I'm coming for you. I will help you. Älä huoli, Trunks-san. Ja se on muuten hauska, miten ihmiset silleen, että Super Trunks on paljon huonompi kuin niin kuin se Dragon Ball Z-Trunksi. Is he asleep? Se on mielipide. He was exactly the same during that written test we had. Totally asleep. He's out like a light. Do you think it could have something to do with the waves? Goku! Over there! Another clone showed up! Näkripalin luoksen olen kriipiklooni. Okei, mitkä niinku tämmönen kunnon supersaijalainen tiimi teillä. Ja kun te voisitte tehdä yhtään mitään mulle. Mulla on Yamcha-san. Yamcha on vitsi paras. Tässä pelissä. No sinällään harmi, että niinku just yleisestikin niinku kaikki nämä hahmot niinku saivat tosi huonon niinku periaatteessa lähön koko jutusta. On se superissa parantunut. Varsinkin siinä mielessä niinku parantunut. Varsinkin se niinku nyt se nykyisen superarkin myötä on niinku tosi hyvin niinku parantunut tää niinku Chydeli. Niinku mitenkä niinku esimerkiksi niinku Roshiki on, Master Roshiki on sanonut aivan hirveästi kaikkee niinku. Se on niinku osanallista turnausta. Mä en halua hirveesti antaa niitä vaikea ihmisiä sinne, jotka ei oo kahtonut sitä ollenkaan. Mä en halua antaa mitään pois siitä. Niin mä vaan sanon, että nykyinen arkkisuperis, joka kai lopettaa tän supersarjan, ehkä. Mä veikkaan, että ei, mutta ne on sanonut niinku, että super jää sen jälkeen pienelle tauolle. Niin Au. Okei. Nytkö sä rupesit yhtäkkiä? Au, kaatumat! Nyt se rupes tappelemaan. Ota siinä. Mäkin osaan tätä. Saankin nyt teleportti sun nenän taakse. Niin siinä vaiheessa niinku siinä esimerkiksi Tien ja tämmöset niinku tyypit, jotka aikaisemmin ei oo niinku ollu hirveen suosittuja niinku sarjassa, eikä ne on kadonnut täysin sarjasta. Niin nyt ne on saanut semmoista niinku arvoistansa niinku suosiota siinä mielessä. Okei, hyvä. Noniin. Ja ota siinä. Yeah. Oh god. Okei. Mä haluaisin vaan tehdä vaan superi. Come on. Miksi mä osaan tehdä sitä? Come on. Yes, tulihan se sieltä. Jesus. Oh, come on. Sä väistit, et sä saa tehdä noin. Come on. Se ei pitäisi olla tästä pelistä poissa tarpeeksi pitkään, koska muuten sulta vaan katoo kaikki niinku sun taidot tästä pelistä. Niinku mulla on jo nyt täysin kadonnut kaikki mun taidot tästä pelistä. Boo! Do you even recognize us? Oh, and by the way, you're lying in the dirt. Ooh. Hey! Did you save Boo? What's going on? Boo can't move well! Yeah, about that. You've got some weird waves to think. Let me explain what's going on. Did you get all that? Ei tietenkään. I'll start again from the beginning, okay? You get weak. Strange waves fold. You beat up bad guys, okay? One more time? Ihan kuin minä. Joku jos yrittää mun kanssa pitää niinku pitkää keskustelua, mun aivot juoksee aivan liian nopeasti, mun keskittyminen herpaantuu tosi helposti. I've had it with you! How can I make it any clearer than that? Hey, just relax, Bulma. Hey guys, let me try explaining it to Boo. You see, there's this soul inside of us who helps us fight the bad guys. Soul and Goku is... What's up? Joo, juuri näin, Boo. Yeah, good soul, good person, really good in fact. Oh yeah? Mr. Satan, good person too! Boo, why good person? Whatever wrecks your boat. You good person? You Boo's friend! You get candy! Oh, Boo don't have candy! Hey, that's okay. Bulma will make you the best pudding in the entire universe. What? I really? Better than pretty Boo-aided parties? Sure, way better than that stuff. But you gotta fight on our side first, okay? Se on yhtä helppo Boota. Niin kuin hahmona motivoida kuin Beerusta. Boo, understand.
like them Guggen puddings! Really okay with this? Do you think you could even make pudding that good? Aww, you're gonna owe me for this, Goku! Mä rakastan, miten paljon tähän on laitettu oikeesti tätä tarkkaa huomiota tähän, ja niinku noi kaikki animaatiot ja tämmöset, niinku ne vaikuttaa ihan kuin nois niinku just 3D-sarja vaan niinku Dragon Ballista. Ihan niinku superkiva, okei. Okay. Mä haluan editoida tiimin sen verran, että mä haluan Krillin, niin sori Krillin, mä haluan sut pois, joten nyt vaihtaa Boo. Täisikö meidän tehdä silleen, että vaihtaa välille Yamcha Books. Mä lähden niinku lähteä kokeilemaan puuta. Puuta mä en ole niitä kokeillut hirveesti, joten mä haluan niinku sillä tavalla. Okei, okay, voiks me mennä tänne? Ei. Pitäis mun mennä oikeesti näin. Oh, great. Se kasvoit voimissa. Cool, great, hyvä. Te kaikki kasvatte voimissa. Se on tiettäkö ihan sama mulla. Mä en mitään hoitellut teet silti. Kumminkin toi Cell ja Kid Buu Top Luger. Tässä on sulle tutorial. Sille. Antakee olla tutorialin kanssa, please. Savi, no need the tutorial anymore. Se ei oo enää mun... Ei. Mä oon saanut jo kaikki tutorit. Mä oon käynyt hoitelessa ne on. Alright, katsotaan mitä Buu osaa. Oh, toi, okei. Okay. Jep, on jälleen kerran. Tää on täsmälleen samaa vittia niinku... samaa toi... tutoriali kuin toi aikaisemmin. Jee, ota siitä! Nice! Okei. Mitä sä ettei? Nope, ettei mitään. Ettei mitään. Anna mun ladata itteni. Haluan nähdä Buun erikoisuuden. Okei. Okay. Yeah, candy! Jep, mä söin sen. Se ei poistu sieltä enää ikinä. Se tien on done for. Sitä ei enää ole olemassa. Boom! Okei. Okay. Oh god. And nice! Oh god! Woo! Come on, missä on? Boom. Ja sitten iso boom boom! Nice! Yes! Woo. No, tää on hyvä hetki harjoitella aina näitä kompoja tässä, kun tää on tää niinku tää... Tää tota... tutorialit. Nice. Okei. Okay. Oh god! Nope! Hyvä, lakkaa tekemistä noin. Ow! Yeah! Yes! Boo! Ah, mikä kombo. Boom! You go bye-bye! Sori te sanat siellä, jotka asuitte siellä. Jämtsä ei tehnyt mitään. Nope. Jämtsä ei tehnyt yhtään mitään. KO bonus! Nice! Okei, okay, Goku sai level upin. Nice. Mä en tiedä mitä toi yleisesti niinku statseja kai te parantaa, että sä pärjät paremmin tässä. Mutta you know, ei mulla niinku niin paljon hajua tästä niinku miten nää statsit menee ylipäätänsä. Mä tiedän, että jokaisella niinku näillä tappelijalla on periaatteessa semmonen niinku tietty statsi, missä niinku ne on erityisen hyvä. Ja sitten niillä on statsi, joka niinku ei oo niin hyvä. Niinku sillä tavalla, ne on niinku balansoitu sillä tavalla. Joku puus jollekin apinalle. Wait, hold up, wait, stop! Okay, now Boo, do you know what Kid Boo is saying? Because I don't. It just sounds like screaming to me. Total nonsense. You don't know! What? Then why are you even talking to each other in the first place? Sure? Great. Now I don't know what either Boo is saying. That's just awesome. Guess there's no time to figure out what's going on. Yep. Alright, let's do this! Yep, let's tapellaan. Se on ainoa asia, mitä me osataan tehdä. Mitä ihmettä me Boo on sille? Se huutaa mulle takaisin, joten mä huudan sille takaisin. Se on level 13. Oh no, se varmaan tekee aivan järjetöntä damagea. Jos se saa mut parinkaan komboon nähtävästi, niin... Mä todennäköisesti se on aika done for. Joten toivotaan, että niin ei käy. Ota sitä ensimmäisenä. Ja sitten tosta noin. Yep, here we go. Here we go. Pom pom.
Jep, hyvä, pysy siellä. Oh god. Nope. Yes, ota siinä. Sitten iso boom boom. Sillä on muuten ihan hirveesti niinku näköjään Okei. Nyt me rauhoituttiin hetkeks tossa. Ihme kyllä kitkuu rauhoittu. En tiedä yhtään miksi, mutta hyvä. Okei, no. Oh god. No. Jep, me pois. Come on! Lakka pomppi vasta! Tuu takasi! Okei. Se ei hirveesti tehnyt kyllä asioita toi Kid Buu. Mä oletin, että se enemmän niinku ois niinku vähän vaikeempi. Mutta it's okay. Bye bye Buu, trophy earn. Great. Ja mä kaikki full heals. Nice. Myös Gokukin. Nice. Alright, nyt mennään tätä vastaan, kun kerran se on niinku näköjään tarinen juttu. Noniin, Cell. Me tavataan uudestaan. Toivottavasti sä oot oppinut jotain. Kehittynyt leveleissä. Okei. Sä oot 2 kertaa isompi levelisempi kuin myö. It's okay, it's cool. Sulla on 2. Sulla on Ginyu, sulla on nappa. Sä olisit voinut tehdä paremmin, Cell. Sulla olisi voinut olla parempi tiimi, mutta sä päätit valita kahta niin kun, ei niin halu niin kun, suosittua hahmoa ollenkaan. It's okay. Come on. Yes. Yeah, boom. Ota siitä. Boo! Nice, okei. Buu vaikuttaa tosi kivalla. Mä en niinku me puhutaan sinällään kokeile paljon mitään, mutta on aika vanha kunnon Goku. Oh god, nope, not today. Oh, come on. You're a seed. Boom! Jesus, toi on niin kuuli. Boom! Oh god. Ow, come on, stop. Stop doing that! Saakeli! Ginyu yritti. Sai hoijeltua vähän kokuusta. Miks mulla ei kokuulla vitti? Koku ottaa ne kaiken damaan. Here we go! Oh god, what? Yeah! Oh god! Come on! Yes, siinä! Boom! Bye! Rakastan noita. Noita Distracting Finishit on niin coolia. Mä haluaisin saada niitä erityis niin kuin lopetuksia, kun joillakinhan tiettyjä niin kuin semmosia lopetuksia. Esimerkiksi jos Goku voittaa Freezan Kamehamehalla. Oh, Piccolo revived. Find Android 16. Blast it all! How is this possible? Why aren't their powers as diminished as mine are? This isn't fair. How can I, the perfect being, be defeated? Kiitos, Cell. Sait vähän pölyä mun naamalle. A sorry sight you were, Cell. Frieza. Hope you don't mind me observing this delightful spectacle from afar. Remember, we had a deal. A deal you chose to ignore just so you could run off on your own and fail miserably. Tell me, how was your showdown with that filthy primate? I don't have to tell you anything. So that's how it is. Well, perhaps we can strike a deal. My subordinates have acquired information that might be of some small interest to you. Oh, by subordinates, I assume you mean that over-choreographed circus troupe? What an embarrassment they are to your cause.
I'm sure you're very proud. Come on, Ginyu Yokot oli tosi coolia silloin, kun ne oli siinä Dragon Ball Z:ssä Namek-saagassa. But yes, they are called the Ginyu Force. Does this not entice you? My precious intel, that is. What say you to a deal? Tell me what you know. And I'd be happy to tell you what I know. Sella sille, oh yeah. Mä tykkään, mitä sä ajat takaa. I'm so... Hey, hello? Who's that inside my head right now? Goku. Goku! Hey, Piccolo. Piccolo? Come quick. They're too strong. Who is? And where? I'm sensing a small energy distortion. That way! Okei, okay, Piccolo pulassa. Mennään ottaa pientä pikkusta. Niin ja GM sanoo mulle, että noi saa poikkeen noi ilmoitukset. Mä en vaan oikein tajunnut ottaa niitä poikkeen. Okei, okay, mä haluan editoida mun tiimiä. Mutta tää silleen, että Goku on nyt ensimmäisenä. Mä haluan taas nyt päästä Gokulla pelailemaan. Alright. Okei, okay, siellä on Piccolo, joten Trunks, here I come. Oh, siellä on ollut toi apua tarvinnut oleva Goku. Kysymysmerkki. Että noi vihreät tyypit, jotka on silleen aaaa, niin ne on niinku semmosia, että tyyppejä sä voit auttaa ja nähtävästi saa tuen tappeli, joten mä menen hakemaan sen enemmän kuin menee Vitja Piccolo vastaan, koska mähän taisin missata sen yhden. Mä taisin missata sen yhden niinku avun tarpeen henkilön, joka nyt mä en saadu sit mun tiimini ollenkaan. Okei, okay, tutoriali. Jep, näin, siitä sait. Boom! Wait. Boom! Got it! Wait, let me hit with the power, does this mean? Tarkoittaako se mun perus? Kamehameha! I don't get it. Oh! Oh, got it. Unohi, että noi oli kanssa noita erikoisiskuja. Okei, okay, nyt on tää! Come on! Tämä! Kamehameha! By the way, mä oon pari niinku tyyppiä huomannut netissä, jotka tekee tätä vaan. Toi on pelottavan hyödyllinen tapa. Niinku, spämmätä tollasta. Niinku, se on pelottavan hyödyllinen. Okei. Okay. Anna mun olla, Ginyu. Hetken, kiitos. Oh, come on! Okei. Okay. Okei, okay, ota siitä. Tata. Boo! Toi on niin satisfying, kun osuu ilmassa näitä supereita. It's so good! It's so good. Bada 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 bada. Level up. Nice. Ai niin, tutorial clearissa saa enemmän rahaa, jos sä niinku hoidat ton tutoriali. Silleen, that's dumb. Anna mun pelätä niinku mä haluan, dude. Okei. Okay. Okei, okay, tien. Mä tuun sun luokse. Hello. Ei mitään keskustelua tällä kertaa. Ei oo. Sä narraattorityyppi. Sami voittaa. Se on ilmiselle, se on kirjattu tähtiin. Sami voittaa. Ensi kerralla, ensi yönä, kun te katsot taivaalle, siellä lukee. Sami voittaa. Olis kukaan muu? No niin, come on. Okei, haluan se... Oh, nyt pitää tää vanishi. Okei, okay, mä tein tää tutorialin, kerran sä haluat. Okei, okay, wait. Ultimate Siege Change. Ah, en mä jaksa pitää tutorialia. Typerää, tylsää, ota siitä Kamehameha. Boom! En mä voisin tehdä sillä tavalla, jos mä niinku teen näin. Oh, come on, se ei toiminut? Okei, okay, fine. Fine! Jamtsis on vuoro. Oh, come on, se ei osunut mukaan. Come on! Tää on niin visuaalinen spektakeli tää peli!
Se on niinku se paras puoli tässä, se on niin vittu se spesiaalinen, niinku tää, niinku tää vaan on niin super cooli. Okei, toi oli toi. Come on. Mä yritän keksiä vaikka keneitä. Okei, toi oli toi. Joo, Vegeta! Mä haluan päästä pelon Vegetalla. Vegetalla on tosi kiva oli. Ota siitä heti. Asioita Vegeta et ikinä saanut nähtyä, koska mä kuolin liian aikaisen. Sangli Dragon Ball Z:ssä. I did, died too soon. Boo! Perfect! Ne ei saanut mitään tehtyä. Tietenkään, koska ne oikeastaan liikkuu. Koska ne otti mun vaan tekemään just sen tutorialin. Ei se oli tutorial cleared. Silti. Vaikka mä en tehnyt sitä. Okei, mä peruun entiset sanani. Okei, nyt nähtävästi tulee jotain höpöttelyä aikaa. Kuka tarvitsee mun apua? Muu kuin Piccolo. Look, it's Piccolo. Ei kun se on tää niinku tää oli se Piccolo, eikö tää oli se tarina juttu. Mä oon idiootti. Hello, the creepit. Man, it's like I can't go 2 minutes without bumping into one of these clones. Well, know what I gotta do. Jep. Släpätä niitä vähän. Släpädudadabidipidupuda. I'm slapapadipadaba. I'm slapidubadibababa. Muistatteko sen biisin? Se, joka jos sä laulet, mä oon sininen ja niin. Miks sekin oli biisi? Miks se oli olemassa? Why? Why it was a thing? Mä en tiedä yhtään, miks se oli juttu. Oh, come on, suojaisit? Hei, bullshit! Sä et suojaa yhtä mitä! Oh god, nope! Mä näin sut! Sä yritit parhaasi yökätä! Se ei toiminut mitenkään! Ja siitä! Hyvä toi koko! I'm sure this go great! Tää ainakin menee hyvin! Boo! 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 So pretty. Joo. Yeah. Suoraan ilmassa. Oh, come on. Come on. Lopeta. Woo. Too slow. Ow! No! Stop! Boo! Sagli Piccolo, sä sait osuttua muuhun. Se ei ole reilua. Ja siitä Spirit Balli! Toi kyllä niin cooli hyökkäys Yamchalta, kun ketään kiinnosta se hyökkäys. Niinku come on, se on boring. Come on, Cell, anna mulle aikaa. Tästä asti aikaa. Muutama lattimaa munaa. Ja sitten... Oh, Jesus. Sä voit noin tehdä. Mun ei kyllä tarkoitus tehdä toi Wolfgang Fistin lopetus, mutta mä en innostun liikaa. Plus Cell paineli mun nappeja. Jes, mä saan Piccolo. Mä haluan Piccolo kokeilla. Mä en oo Piccolo kokeillutkaan. Good. I can finally move again. I'm glad you're okay. But I have to tell you that things have taken a turn for the worse. If you're referring to the waves and that linking business, then I already know about all of that. Huh? But I didn't even... Look, I'd rather not listen to you explain. It was easier just to read your mind. Piccolo sille, pysy sinä hiljaa siinä. Mulla on kiinnosti kuunnella sen. You read my mind? You see, Piccolo used to be comic. Reading minds is just old hat to him. Wait, Bulma tietää ton. Onks tää niinku olevina niinku notchi niille ihmisille, jotka ei tiedä? Hey, just what else did you look at without my permission, huh? Bulma, miksi sun pitää kaikista tehdä niin saglin niinku perversimäistä? Don't tell me. You saw memories of me taking a bath, didn't you? Jos kun mä pääsin sen sanomaan, niin sä teet just sen. Come on, Bulma, sä oot parempi kuin tää. I might have seen something like that amongst the jungle.
What of it? Hyvää Piccolo. Iisille. Joo, entä sitten? What's that supposed to mean? Have you no respect for a girl's privacy? Hold up. Why would a Namekian be interested in girls anyway, Bulma? Totta, koska namekialaisissa niille ei tiedetä niinku naispuolisuutta tai ylipäätänsä niinku mitään seksuaalista suuntautumista. Hold on there. Aren't you a little too old to be calling yourself a girl? I am not old! Goku kysyy ne oikeat kysymykset. At least now I know the state of affairs. Goku, hold on. So you're linked with Goku? Well, you've really gotten yourself into a nasty situation. Still, gonna need you now more than ever. I'll join the fight from here. Whatever I can do to help. Nice. Piccolo on messissä. Blim. Align se. Piccolo is now available. Hyvä, mä haluan sen. Alright, mä periaatteessa voisin nyt vaihtaa Yamcha. Sorry Yamcha, mä tiedän. Yamcha on meidän bestis, mutta mä haluan vaihtaa Yamcha poikkeen. Kokeilla Piccoloon, joten, ja sitten Goku vaihtuu Piccoloon, joten Piccolo ensimmäis. Mutta, mä jätän tän jakson tähän, koska tää on hyvä kohta lopettaa. Saatiin vähän edettyä tarinassa. Ei vielä saatu mitään yleiskäsitystä, mutta hellis happeni, mutta nyt me nähtiin Freeza ja Cell työskentelee yhdessä, joka ei periaatteessa mua yllättänyt lainkaan. Mutta niillä on joku suunnitelma meneillään ja nähtävästi ne on jonkun alasena. Joka on sitten mielenkiintoista nähdä, kuka se on. Vaikka mä olen sitä jo tiedän, kuka se on, mutta mä olen auki, sanotaanko yllätykselle näin. Mutta anyway, kiitoksella kerran, kun olette mukana. Toivottavasti tykkäsitte. Jos tykkäsitte, parikaan tykkäännäpä tuota alapuolta. Arvostan todella sen teette. Ja muistakaa pysyä oikein kauan ja nähdään taas ensi kerralla. Ja se on moi moi!